Monessa perheessä on kuorimaveitsi saatu häälahjaksi. Noin 10, 20, noin 50 vuotta sitten. Sitä ei ole koskaan teroitettu ja sitten ihmetellään, minkä takia se ei toimi. Kuorimaveitsi teroitetaan hyvin yksinkertaisesti timanttikivellä, kärki lautaan kiinni, työnnetään tätä puolta pari kertaa ja sitten otetaan kokkipiikki ja se on kovaa terästä, sillä hangataan vastakierre täältä pois ja sen jälkeen veitsi on huippukunnossa. Nuorena kokkina ihmetteli, minkä takia minulla on kokkitakki pientä keltaista semmoista sumua täynnä ja se johtui tästä näin. Kun olin Saksassa töissä, siellä yksi pätevä kokki sanoi minulle, kuoripas porkkana näin päin. Se käy nokkelaan siististi ja eikä mikään likanu ja kuoret on tosta helppo heittää sitten syrjään. Kun ostatte kasviksia, ostakaa kotimaista. Kotimainen porkkana on salmonella vapaa. Huomioikaa, Euroopassa linnuissa on salmonella, se on hyväksytty siellä. Linnun ulosteessa on salmonella, se on hyväksytty. Se viedään kasvimaalle, siellä kasvatetaan porkkana. Sepä voi ollakin tässä porkkanan kuoressa mukana. Syökää kotimaista. Se on terveellistä ja se on turvallista.